Hei, tervetuloa kehitysbiologin pariin, jossa nyt vielä laajennetaan sitä kemiallisten aineiden vaikutuksia siitä, että ei ne vaikutakaan pelkästään ne aineet sen yksilökehityksen aikana, vaan ne joskus vaikuttaa myös siihen, että meille tulee joku tauti vaikka 50. Eli kun meillä on tämmöistä, gene, tämmöistä geneettistä joustavuutta, Eli me voidaan lisätä jonkun geenin aktiivisuutta tai vähentää jonkun geenin aktiivisuutta. Ja niihin voi vaikuttaa erilaiset lääkkeet tai aliravitsemukset, kemiaaliset aineet ja niin edelleen. Niin se esimerkiksi keskushermostossa voi vaikuttaa siihen, että meillä on tämmönen, tulee tämmönen epänormaali epigenettinen tilanne. Eli joitain geenejä on siellä liian aktiivisena tai, tai liian vähän aktiivisena. Ja nämä voi vaikuttaa, nämä vaikuttaa hyvin moneen hermostosairauksiin, ja mielenkiintoisesti, että ne on sekä niin, että jotain geenia se on liian aktiivinen, tai sitä, että se on aliekspressoitu. Tai sitten, että sieltä on niin kuin tämmöisiä gain tai loss of function mutaatioita. Eli ne voi vaikuttaa samalla lailla, että se fenotyyppi se on ihan sama. Ja se, mitä, tät, mitä varten tätä lähdetään lähdetty paljon te testaamaan viime aikoina, on sitten täällä oikeassa laidassa. On se, että jos me tiedetään se mekanismi, niin ehkä me voitaisiin keksiä keino, jolla tälle potilaalle nyt voitaisiin vaikka toi PLP1-ekspressointi, äh, voitaisiin vähän lisätä sitä ja se saataisiin palantumaan. Mutta tälle toiselle potilaalle, jolla sitä on jo liian paljon, niin sille pitäisi olla hoitomuotona sitten täysin päinvastoinen Ja silloin me saataisiin äh, näitä esimerkiksi hermostosairauksia tälleen järkevästi tota, Kohden, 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 kohdennetulla ää, parantamisella ää, ja hoidolla saataisiin korjattua. No, tämä sikioaikainen ympäristö siis voi vaikuttaa myös aikuisilla ihmisillä, ja meillä on fenotyyppistä joustavuutta, ja tästä oikeastaan löydettiin siinä vaiheessa, kun huomattiin ravinnon puutetta. Eli huomattiin, että alhainen syntymäpaino lisää riskiä kuolla sepelvaltimotukokseen. On vaan iso määrä porukkaa, josta me tiedetään, minkä painoisia ne on ollut, kun ne on syntynyt, ja sitten kun ne on vanhoja, niin tuleeko niille sepelvaltimotukosta vai ei. Ja tämä huomattiin oikeastaan Hollannissa, sillainen porukka, jotka syntyi tuossa toisen maailmansodan aikaan. Siellä oli nälkävuosia, jotka aiheutui aiheutu natsimiehityksestä, ja silloin semmoiset ihmiset, tai semmoiset lapset, sekä poihla että tytöillä, joilla tuo syntymäpaino on alhainen, eli ketkä on tuossa tuolla vasemmalla puolella, niin huomataan, että normalisoitu kuolleisuus on korkeampi, jopa kaksinkertainen verrattuna tällaisiin aika vanteriin vauvoihin. Ja miten tämä vaikuttaa, niin tämä huomattiin, että varsinkin silloin, jos se istuka ei selitä sitä. Jos istukka on kauhean pieni ja kehittymätön, niin totta kai se vauva jää pieneksi. Mutta jos se istukka on suurikokonen, niin silloin esimerkiksi systollinen verenpaine kasvaa. Silloin, jos meillä on syntymäpaino, on alhainen. Eli syntymäpaino on tuossa vasemmalla puolella alhainen, tuolla takarivissä istukan painot on kaikkein suurimpia, ja systollinen verenpaine, noin mustat pylväät on tuolla kauhean isoja. Ja samalla se vaikuttaa myös siihen, että painoindeksi on, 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 korkeampi. Eli nämä sikiö olettaa, että ravinnosta on puutetta. Ja silloin me saadaan tämmöistä ravinnon hyötysuhdetta vähän tehostettua. Se ohutsuoli imee ihan kaiken ravinnon, mutta mitä me, mitä me tehdään sille sen jälkeen, kun se ravintoaineet on mennyt meidän verenkiertoon, niin se voi vaihdella. Ja tähän liittyy DNA:n metylaatio. Lähdetään tuolta vasemmasta laidasta. Siellä on punaisella kontrolli, sitten on sininen palkki, joka kuvaa emoa, jolla on proteiinivajaata ruokavaliota, ja sitten on vihreä, johon on laitettu folaattia. Huomataan, että tuolla vasemmassa laidassa yhden geenin se DNA-metylaatio alenee molemmissa tapauksissa, ja se aiheuttaa silloin sen, että sen RNA-ekspressio kasvaa kolminkertaiseksi tai kymmenenkertaiseksi. Ja tämä taas aiheuttaa toisen geenin ekspression kasvua moninkertaiseksi. Ja lopputulos on se, että veren sokeri on nousus. Tai sitten tämmöinen beta-hydroksybutaatti, sen määrä on kasvanut. Ja nämä vaikuttaa nyt siihen, että siellä on tehostunut glykogeenisynteesi. Me rakennetaan glykogeenia paljon ja sitten me tehostetaan näiden rasvojen varastointia. Eli kerrytetään läskiä. Ja Tämä nyt silloin tarkoittaa sitä, että tuo metylaatio tapahtuu siellä säätelyalueella, jolloin se lisää tämän ekspressiota. Mutta joissakin toisen geenien kohdalla se metylointi voi vaikuttaa päinvastaisesti. Ja lopputulos on nyt sitten se, että se äidin aliravitsemus vaikuttaa istukan rakenteeseen, se vaikuttaa sikiön aliravitsemukseen, se vaikuttaa glukokortikoidipitoisuuksiin ja me saadaan tähän sikiön kehitykseen, me saadaan tämmöistä joustavuutta. Ja lopputulos on silloin se, että se maksan glukoneogeneesi kasvaa, lipidimetabolia vähenee, eli ei niinkään paljon rasvassa, maksassa käytetä rasvoja ravinnoksi, maan se kertyy jonnekin muualle. Samalla haimassa insuliinieritys alenee, jolloin verensokeri pysyy korkealla, lihakset, niiden insuliiniherkät kudokset, ne ei niin paljon kerää sitä glukoosia pois sieltä verestä, ja sitten kortisolin erityskin nousee. Ja nämä kaikki liittyy sokeritaudin ilmaantamiseen. Lisäksi siellä munuaisissa nefronien lukumäärä vähenee, verenkierto muuttuu, jolloin nämä liittyy sitten taas verenpainetautiin ja aivohalvaukseen. Ja lisäksi nämä vaikuttaa vielä sydämen toimintoihin. Eli huomataan, että vaikutukset on aika katastrofaalisia, johtuen siitä, että se Alkio tai sikiö oli väärässä. Meillä onkin ruokaa yllinkyllin tarjolla. No, miten tämä voi tapahtua sitten meidän nämä geenien leimautuminen eri aikoina. Tämä leimautuvia geenejä, meillä on semmoinen sata kappaletta geenejä, jotka periytyy pääasiassa joko isältä tai äidiltä, ja nämä vaikuttaa tota, sen yksilön kehitykseen. Lisäksi meillä on tällaisia tota, geenejä, jotka tulee tuolta, vaikuttaa sieltä ää, alkion ulkopuolisista kudoksista, ja Silloin me saadaan yhdessä se alkio muodostumaan tietynlaiseksi ja sitten sieltä tulee tietyt säätelytekijät jotka vaikuttaa on ne sitten lihasten tai rasvakudoksen tai ää, tämän, ää, tämän lisämunuaisen kuorikerroksen ää, säätelyyn tai tai, tai tai haiman säätelyyn ja lopputulos on silloin se että me saadaan niin kuin lihaksiin tai rasvaan tai näiden hormonaaliseen säätelyyn tai, tai insuliinin eritykseen säädeltyä, jolloin me saadaan ruokahalua muutettua, me saadaan rasvatasapainoa muutettua ja niin edelleen. Ja nämä nyt sitten lopulta tarkoittaa sitä, että jos meillä on identtisiä kaksosia, niin silloin niillä on, ne on ollut samalla, samanlaisille ympäristötekijöille altistuneet tämän alkioaikana tai sikioaikana, ja silloin näillä pitäisi olla enemmän tota, tiettyjä sairauksia. Tietenkin voi olla mahdollista, että niillä on tietty alleeli myös mukana. Ja huomataan, että siellä on tiettyjä sairauksia, siellä on autismi tuolla ylhäällä, joka on, jos toisella identtisestä kaksosista on, niin toisesta on, toisella on 80 prosentin todennäköisyys. Mutta sitten taas siellä alhaalla vasemmalla on vaikka ylähuolihalkio, joka ei ole tämmöinen samalla lailla ympäristön vaikuttama, jolloin siinä onkin enää 10 prosentin todennäköisyys. Ja se, tää, sitten tos, kun mennään tuolta vasemmalta tuonne oikealle, niin sitten huomataan, että siellä on joitain tauteja, jotka tulee vasta tosi myöhään. Kakkostyypin diabetes, eturauhassyöpä, Alzheimer, jotka kakkostyypin diabetes ja Alzheimeri on aika todennäköisesti, 50 prosentin todennäköisyydellä molemmilla. Ja silloin näissä on enemmän sitä tämmöistä periytyvää ominaisuutta kun taas joku syöpä niin siellä on alhaisempi, jolloin siinä ehkä vaikuttaa se, mitä on tehty sen syn, äh, syntymän jälkeen. Ja tästä ylipäätään puhutaan nykyään aika paljon, eli se, mitä meillä on alkiovaiheessa tapahtuu, niin meillä tapahtuu näiden geenin erilaisten säätelyalueiden äh, metylointeja tai metyliryhmien poistamisia, ja Tähän voi vaikuttaa se, mitä se äiti tekee. Ja masennus tai sydänsairaukset voi virittää sille, jos seuraavalle sukupolvelle ja sitä seuraavalle sukupolvelle, näitä erilaisia sairauksia. Kiitoksia.